Ura. Ja oliko niin, että Tomi Koski tulee tilalle? Kyllä. Numero 14, joo. Ja sitten IFK vaihtaa sen jälkeen. Sinne on tulossa numero 16, Riku Pyhälä. Ja Henri Määttäkin on siellä vaihtopenkillä valmiina tulemaan peliin. Nyt on mielenkiintoinen tilanne. Vajaa vartti siis jäljellä, koska vaihtoja ja pelikatkoja on tullut sen verran, että kyllä tässä vielä vartti varmasti pelataan. Vapaa potku Santalle, vaikka kannattajat ovat eri mieltä, mutta täällä nyt ei huudolla äänestetä mitään, vaan erotuomari päättää, mihin suuntaan pelataan, ja kyllä se ihan vapaa potkun paikka oli. Ja katsotaan sitten, minkälainen vaihtoehto tähän löytyy. Etäisyyttä maaliin on noin 29 metriä 30 senttiä, eikö näin? Aika tarkalleen, joo. Olisiko tämä nyt sitten Santeri Viitasaaren paikka? Hän ainakin siellä pallon takana on yhtenä pelaajana. Hänkö sen vastuun ottaa tässä? Matti Kutila taitaa olla. Kyllä. Joo, suoraan muuriin kuitenkin pallo osuu tällä kertaa ja sen jälkeen hänen syöttönsä maalilla, mutta Kelan Wilson on siellä herra omalla tontillaan ja nappaa pallon syliinsä ja rauhoittelee peliä. Ja nyt on muuten huutoa fanien joukossa. IFK ei vielä ole päässyt tekemään näitä pelaajavaihtoja, joita se on suunnitellut jo jonkun aikaa. Ja IFK pääsee jatkamaan rajaheitolla. Ja siellä on kolmaskin pelaaja valmiina, eli siellä on Matias Hänninenkin odottamassa pääsyä kentälle. Kentältä poistuu ensimmäisenä IFK-joukkueesta Daniel Antman, ja hänen tilalleen tulee numero 16 Riku Pyhälä. Ja tässä vaiheessaan kentältä poistuva pelaaja tulee aika hidasta vauhtia, noin 30 sentin askelin, koska siihenkin kuluu aikaa. Ja eikö se kuitenkin ole aika vakio se aika, minkä erotuomari panee lisäajaksi tämän vaihdon myötä. Nyt se on tehty kuitenkin. Eli Pyhällä kentällä ja Antman on pois kentältä. Hyvin siellä Okkonen prässää, vie syöttötilan vähiin, mutta pallo tulee kuitenkin IFK:n kenttäpuoliskolle, mutta ei se ole omaa pelaajaa, rajaa heitto IFK:lle. Tällä hetkellä kaikki menee kotijoukkueen kannalta oikeaan suuntaan, se johtaa 1-0 ja Santa ei nyt pääse avaamaan omaa peliään. Pääsikö nyt tästä tilanteesta sitten oikea laitaan, nimittäin melko auki tässä kohdassa, ja pitkä syöttö lähteekin, sen antaa kentälle tullut Ville Syväjärvi, joka tuli siis vaihdosta kentälle, mutta ei löydä oikeata kohdetta hänkään syötölleen. Hyvä katko taas Jari Gröniltä, mutta joutuu pelaamaan taaksepäin Mika Grönille, ja sitä kautta sitten haetaan väylää oikealta. Hyvin löytyykin väylä, ja sitten uudestaan jälleen Syväjärvi, ja nyt hakee vasemmalta, mutta IFK-puolustus on nyt aika tiivinä. Siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 IFK-pelaajaa ja oikeastaan Okkonen ainoa, joka nyt kyttää lähellä keskiviivaa edes. Joo, Santa Claus on nyt nostanut Santeri Viitasaaren tuonne Kutilan kärjeksi kärkeen. Tanner pääsee lakaisemaan pallon pois ja potkaisee sen sinne läntiselle Brahenkadulle asti. Katsomon yli. Kyllä siinäkin muutama sekunti menee, vaikka näitä toisiakin palloja löytyy. Ja seuraava mies, joka tulee kentälle, on Henri Määttä, IFK numero 2. Ja kuka sieltä sitten napataan pois? Numero 14, eli Mergim Kastraatti, joka uurasti kyllä aika laajalla säteellä. Pelasi hyvän pelin oikeastaan, saamatta ihan niitä nappisyöttöjä hyökkääjille, mutta oli kyllä arvokas pelaaja IFK:lle tässä ottelussa. Joo, aika moni hyökkäys tuli hänen kautta. Kyllä. Ja tässä kohdassa tämän vaihdon tapahtuessa kello näyttää, että otteluaika on jäljellä 6 minuuttia plus
erotuomarin määräämä lisäaika, joten 8 minuuttia varmasti mennään vielä ehkä 90 minuuttia, kunhan päästään näihin ihan kiihkeisiin lopputapahtumiin ennen kuin tämä kamppailu on kokonaisuudessaan pelattu. Ja siellä sitten hyökkäjä ja pelaaja taisi olla Jukka Markkanen, joka vahvempana, kookkaampana hieman jyräsi vastustajan aiheuttaen näin pallon menetyksen, eli IFK:lle vapaa potku. Ja sitten seuraava vaihto tapahtuu, ja se on Santa Clausin vaihto, kunhan erotuomari antaa siihen luvan. Eli sieltä tulee Jukka Markkanen pois, eikö niin, ja tilalle tulee numero 13, Simo Roiha. Joo. Ja IFK:lla kentän laidalla odottaa Matias Hänninen, mutta hän ei vielä tule kentälle, koska taktisesti tietysti otetaan vaihto sitten, kun saadaan seuraava pelikatko. Määttä pallon kanssa menee aika rajusti päin vastustajaa, eikä saa toivomaansa kulmapotkua tilanteesta, vaikka sitä varmasti haki siinä. Maalivani pitkä avaus. Viitasaaren jatkopusku. Ei avaa vielä mitään hyökkäysväylää Santa Clausille. Ja nyt kyllä jokainen IFK-pelaaja hakeutuu sinne hyvin lähelle omaa rangaistusaluetta estämään vastustajan hyökkäysaikeet, mutta kuitenkin pallo ajautuu hyvään paikkaan. Jussi Vatanen suoraan ilmasta, eikä ollut laisinkaan huono ratkaisu. Ei. Oikein hyvä yritys. Joo, nyt siinä on Kutila tosiaan tiputettu keskikentälle ja Viitasaari on tullut tuonne piikkiin ja Ylipaavalniemi siinä kaverina ja sitten Roiha meni tuonne vasemmalle laidalle, eli no Viitasaari, aika vahvasti nyt neljällä miehellä haetaan tasoitusta. Viitasaari on sen verran hyvä tietysti kärkipelaajana, että hän on pitkä kookas, pystyy varmasti hoitamaan ainakin nämä puskutilanteet, jos niitä keskityksiä tulee hänen suuntaansa. On sen verran pitkä mies, että jos ponnistusvoima on vähänkin, niin on paha pidettävä. Näin juuri. Toiseen suuntaan IFK yrittää aika nopeata. Miikka Suikin laukaus kuitenkin aika reippaasti maaliin ohi. Sitten tulee tämä IFK seuraava vaihto, eli kentälle on pääsemässä Matias Hänninen. Ja kentältä poistuu Miikka Suikki. Ja siinä kohdassa, kun vaihto on tehty, on peliä käyty 87 minuuttia 3 jäljellä. Ja sitten erotuomarin määräämä lisäaika, jota emme vielä tiedä, mutta parin minuutin päästä sekin tiedetään. Okkonen pallon kanssa yrittää pelata eteenpäin kentälle tulleelle Hänniselle, joka ei kuitenkaan pääse jatkamaan siinä tilanteessa. Rajaheitto on Santa Clausin. Ja nyt on kiire molempiin suuntiin, ennen kaikkea Santa Clausilla. Sen pitää päästä nopeasti vastahyökkäyksiin, lähtee vasemmalta. Ja oikealla viittoilee vimmatusti Tomi Koski itselleen syöttöä. Syöttö menee kuitenkin vasemmalle ja se menee pitkänä yli päätyn rajan. Ja se oli hukkaan mennyt yritys se. Se oli hukkaan mennyt, joo. Ei ole kyllä nyt oikein nähty tänään Santa Clausin puolustajien nousuja nähty ollenkaan. Mitä vähän odoteltiin tuolta vasemmalta laidalta, niin ne on kyllä jäänyt näkemättä tänään ihan täysin. Mutta kyllä kai totuuden nimessä on sanottava se, että vaikka sillä nyt ei ole merkitystä, mutta useinhan jalkapallossa ja muissakin pallopeleissä puhutaan siitä, että onko tilanne ansaittu, niin kyllä ennen kaikkea toisen puolen esityksen perusteella, niin kyllä IFK ansaitusti johtaa 1-0. On se ollut määräävä osapuoli nimenomaan nyt tauon jälkeen. Kyllä joo, ei siitä ollut epäselvyyttä. Että Ja se jaksoi uskoa itseensä koko ajan. Alussa tässä puhuttiin, että nuoruus vastaan kokemus. Joo. Tällä hetkellä näyttää, että nuoruus vie voiton sitten. No, mutta tämä ei ole vielä ratkaistu. 89 minuuttia pelattu ihan hetken päästä, joten aikaa on vielä 5 minuuttia. Tai ainakin minuutti pelataan vielä. Mutta kyllähän tästä 6 vaihdon myötä
tulee jonkun verran lisäaikaa. Ja hyvin IFK hoitaa nämä Santan yritykset tähän asti. Hyvällä prässillä viedään syöttötila pois ja siitä syystä Santan syötöt hyökkäyspelaajille eivät ole menneet ihan hyvin. Joudutaan antamaan hyvin ahtaassa pienessä tilassa ja se vie tietysti pois syöttötarkkuudesta jonkun verran. Okkonen malttaa hyvin ja pelaa taaksepäin ja sieltä sitten taas syöttö tarkoitettu hänelle karkaa hieman pitkäksi. Ja siellä sitten Kärkkäinen menettää tilanteen, mutta vain hetkeksi saa pallon uudestaan, joten IFK selvittää senkin tilanteen. Ja sitten hyvä pallonristo kantilta. Oikea laita on ihan tyhjä. Siellä viilettää sitten Määttä. Ehtiikö pallon? Kyllä ehtii. Pitää pallon pelissä. Mutta sitten harhautus ei onnistu ihan yhtä hyvin. Määttä repii vastustajaa pelipaidasta. Mutta ei sekään auta. Kyllä siellä Mika Grön hoitaa tonttinsa todella mallikkaasti. Hän on varmasti ollut joukkueensa parhaita pelaajia tämän päivän pelissä. Wilson ulos maalista ei voinut muuta tehdä ja pelasi tyylikästi tilanteen puskemalla pallon pois. Siellä oli menossa nimenomaan, taisi olla Tomi Koski. Ville Ylipaavaniemi oli. Totta kai hän on siellä tällä hetkellä kärkipelaajana Santan joukkueessa. 90 minuuttia pelattu ja täällä ei nyt mitään näyttöä ole, paljonko sitä lisäaikaa on annettu. Mutta jonkun verran tässä pelataan vielä joka tapauksessa, niin kunnes viimeinen vihellys on kuultu. 6 vaihtoa, niin olisiko se... 3 minuuttia ainakin. Muita katkoja ei ole ollut. Hänninen pallon kanssa ajautuu vaikeaan paikkaan. Tekniikka ei ihan riitä siinä, mutta riittää kuitenkin rajaheittoon. Eli nimenomaan IFK:n rajaheitto. Ja nyt siellä kaikki vaihtopelaajat ja pois vaihdetut pelaajat tanssivat jo kentän laidalla. Ja onnittelevat toisiaan, mutta ehkä liian aikaisin vielä kuitenkin, koska kyllä peliä vielä jatketaan. Mutta rajaheitto pelataan tietysti hitaasti ja maltilla ja sitten kulmalipulle ja siellä sitten pysäköidään ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Ja nyt on rajaheitto Santa Clausin. No rehellisyyden nimissä Santa ei saanut yhtään laukaista. No ei, se on totta. Se on ihan totta. Henri Määttä nappaa vielä varoituksen, ehti olla kentällä 5 minuuttia, niin nappasi varoituksen. Hän on IFK on tämän kauden eniten varoituksia ottanut pelaaja. Taitaa olla 7 tämän kauden aikana. Maalivahdin kautta lähtee Santan seuraava yritys. Saattaa olla viimeinen tässä ottelussa. Sitten Mika Grönin kautta. Nyt siinä on Petäjäjärvikin nostettu jo tuonne kärkeen. Vähän peliä voimaa, mutta ei... Joo, IFK pääsee katkoon ja pääsee yrittämään vielä vasemmalta. Jälleen kerran Hännisen kautta uutta hyökkäysyritystä, mutta Hänninen ei pysty pitämään palloa kentällä. Aika pinnalla tunteet tällä hetkellä, mutta se on täysin ymmärrettävää. Tässä pelataan kohtalon ottelun viimeisiä minuutteja, viimeisiä sekunteja kohta. Ja kotijoukkue IFK johtaa 1-0 ja tämän tuloksen pysyessä loppuun asti se nousee siis ykkösdivisioonaan ensi kaudeksi. Mutta vieläkin on peliaikaa jäljellä. Paljonko sitä emme ihan tarkkaan tiedä, koska täällä mitään sellaista näyttöä ei tullut. Paljonko lisäaikaa on, mutta ainakin valon puolestakin päivää riittää vielä pitkään. Joo, ja nythän edetään täyden kuun aikaa, niin kyllähän se kuukin antaa valoa, jos jatketaan pitkään. Pili ei ole vielä suussa, mutta pelakkaa pojat, vielä on aikaa. No nyt erotuomari katselee kelloonsa ja toteaa, että jatketaan vielä, ei mitään. Peliaika on siis jäljellä. Ja Santa hyökkää ja saa siinä vielä vapaa potkun. Nyt on se tilanne, kyllä. Siinä Kärkkäinen rikkoi nimenomaan Ville Syvänjärveä ja siitä ja tulee nyt Santalle vapaa potku. Maalivahti ja hiukko viittoilee siinä, ettei muuta kuin... Ja vapaa potku antamaan Ville Ylipaavalniemi. Odottaa, että ja antaa sen vasurilla. Ja tässä on nyt tilanne, eli maalivahti Syväjärvikin tulee sinne mukaan vastustajan maalille hakemaan kosketusta palloon. Mutta toinen maalivahti Wilson hoitaa pallon pois maalin lähettyviltä. Jälleen Ylipaavalniemi pallossa, häntä taklataan, mutta ei mitään rikettä tällä kertaa. Okkonen on viimeinen, joka koskettaa palloon tässä pelissä ja loppuvihelyksen jälkeen.
IFK on kaikki vaihtopelaajat, joukkueen johto ryntäävät kentälle ja raketit.